5 minuuttia meni lähetystä, niin ensimmäinen ihminen lähti mukaan peliin. Kysymys on siis äärimmäisen suositusta televisio-show. Pitäisiköhän tämä siirtää prime timeen, kun näyttää olevan suosiota? Lauantai-iltaan kello 8 Huuman tilalle, kun näyttää olevan sen verran suosittu. Ei voi olla totta. Antti, terve! Terve. Sä lähit peliin mukaan sentään. Kyllä. Luojan kiitos, koska oikeastaan kukaan muu ei ole lähtenyt, niin saatiin sentään edes yksi soittaja tähän lähetykseen. Niin. Niin, kuka on kuvassa tai ei kuka, vaan mikä esine on kuvassa? Olisiko kirja? Ei oo kirja, ei oo kirja. Joo. No, nyt älä missään nimessä lopeta pelaamista, koska taitaa olla silleen, että sä oot ainut, joka siellä tällä hetkellä linjoilla on. Niin nyt pommita se kärkikymmenikö täyteen sun numeroita, niin me jutellaan tässä koko lähetys. Onko sulla stringit? Ai mulla? Niin. On, totta kai. Mustat? Nahkaset, semmoset punaiset. Okei, heippa. Joo, hei hei. Ei ollut kirja. Potti nousi 275 € ja luukku auki. No niin. Nää on näitä suoran lähetyksen suolia. Suolia! Kun suoran lähetyksen suola. Hei. Sanotaan, väärät vastaukset edelleen rullaa tuossa alan reunassa. Eli älä vastaa niitä missään nimessä, sillä muuten menee sinun vuorosi hukkaan. 425 €. Meillä on siellä Kimi, terve! Hallo jätä hallo! No haloo. Mistäs päin Kimi oot? No kuule Helsingistä. Jaha, ihan lähimailta. Mä ajattelin, kun rähisee ja ratisee niin paljon, että sä oot jossain kaukana, no, mutta... on vähän huonot linjat. No ei se mitään. Hankitaan paremmat linjat noilla rahoilla. Mikä on kuvassa? No se on ihan selvä. Toi on puuhöylä. Ei ole puuhöylä. No haista vittu sit. Hii. Sanotaan näin, että mitä täällä tapahtuu? No, tuntuu näköjään siltä, että olemme pari kertaa soittaneet vahingossa tuonne mielisairaalaan. Ainakin pelaajien jutuista päätellen, mutta ei siinä sitten mitään. Nyt tehdään sillä tavalla, koska tänään näköjään tuntuu olevan jollain tavalla aika häiriintynyt päivä ja lähetys, niin Ei, hyvää päivää. Ei tästä tuu mitään. Mä en halua enää puhua kuin yhden ihmisen kanssa. Jos sieltä tulee tollaista tekstiä, niin puhumme tasan tarkkaan yhden ihmisen kanssa enää tässä lähetyksessä. Hän tulee olemaan siellä 8 ja minä aion soittaa hänelle 12 minuutin kuluttua. Ja jotta ei varmasti tule väärää vastausta ja minä pääsen täältä vihdoin pois, niin nyt jätkät juman kautta sitä luukkua auki sen verran, että se paljastuu. Mikä se esine on? Kattokaa nyt, siinä teillä on. Tällä kuivataan hiuksia ja tukkaa ja ihan mitä kaikkea, vaikka selkäkarvoja.